Mulla on yksi tiukka periaate, että mä en tee musiikkifilmiä, jos en tykkää biisistä. Et se ohjaajana, niin ensin sä työstät ideaa, se itse asiassa ei synny edes ideaa, jos ei saa kiksejä itse biisistä. Sitten sen jälkeen sä kuvaat sen biisin kanssa, biisi mielessä. Ja sitten varsinkin se iso työ, eli se, sä leikkaat sen, niin sun pitää koko ajan olla sen biisin mukana. Ajattelin, jos et sä tykkää biisistä, se on kidutusta. Eli se on niinku yksi ehto. Ja sitten sehän on lämmin ja liikuttava. Levi ihan selkeästi, että mä itse asiassa olen sitä mieltä, että vaikka Ville on tämän Love Metal jutun luonut kauan sitten, niin Heartgraninsa myötä ymmärtääkseni, niin nyt mä vasta ymmärrän sen termin oikein hyvin. Tämä ei niin, että on paljon biisiä, mihin se sopii täydellisesti, mutta tässä se mun mielestä sopii koko levylle selkeästi se termi. Vai et lämmin ja liikuttava. Musta tuntuu, että Steph on varmaan vahingossa kuullut jotain Veikko Lavin levyä. Mut kyllä se sai, niin, Veikko Lavin metal. No mutta en mä itse päässyt yhtään. Se on niinku vanha valintatalon se pinkin värinen kassi, mikä valmistus lopetettiin muistaakseni 87 täynnä jäitä ja tofua. Sitä sammaa se löytyy. Ehkä nyt niinku Himmo tehnyt toistaiseksi parhaan levynsä. Skål sille.